niin, varsin kaivoin. Kaivoon tuo ja tuota. Siellä jokunen köntti tipahti tieni ojaan kun lanaa siitä. Tää käydä lapiolla nakkaan. Nostaa ne ylös. Lanasin pikkusen, että siitä on vähän. Tässä on vaan hankala. Ei vihtinyt kaivaa sen kummemmin, kun se on ollut tuosta ojaa ja sitten tästä ojaa ja vesijohto menee tässä välissä. Niin mulla oli pakko semmonen pieni hyppy tuosta yli ja jatkaa tätä toisen puolen ojaa. Niin tuommoisen pätkää sitten vain tein. Ja se kääntyy tuolla tuonne vanhaan ojaan. Niin. Kun se ei niin kuin päättynyt mihinkään. Tai päättyhän se tuonne tuo oja. Tai eihän se vetänyt mihinkään sitten tietenkin. Niin pikkusen sievästi sitä vesijohon yli. Että tämä ainakin täällä nyt tämä vesi sitten on 3-40 senttiä alempana kuin se tuosta vettä. Siinä se koko ajan tuolta kuitenkin liriisee. Niin. Noin muodoin. Olipas tosiaan pitkä päivä. Se on 8 jo kello. Heippa tiralla, huomenna jatkuu. Huomenta ja uusi päivä. Ja tuota nyt siemenhommia. Siemenhommia ja tuota näitä otin jääkaapista. Tässä on itävien siementen määrä 180 000 kilolle. Ja tässä on 250 grammaa ja näitä on mulla riittävästi näitä purkkeja. Niin nyt tuota autoasentajakoulussa opetettiin tämä metänkylvöhommelit silloin, niin tuota minä päättelin, että mulla on kylvökone tässä käsissä. Porraan tuohon pikku reiä ja sitten suikkaa aina tällä nuihin mättäisiin. Ja onhan tässä, jos tuonne laittaisi 5000 tainta, niin tuota tässä on 130 000 siementä tarjonta näistä. Plus sitten tuota Martta. Martta on kans tarjolla niin kylvökaveriksi. Lähetäpä kylvämään, niin jos otta kaverina, niin saatais laitettua nämä maahan sitten. Että ensin porata tuohon tosiaan reikä tuota. Harmi kun ei sattunut Einhelli koneen nyt, mutta tehdään tuolla hitaaksella nyt sitten tuota terää täältä jostain. Otetaan vähän se. No niin, nyt on tässä pikku reikä. Eikä. On siinä reikä ja nyt tuota nyt pitää sitten tässä siemenhommassa on kaas. Tässä on aivan älyttömän tärkeää muuten tuo niin tuota tuulen suunta. On kyllä mitään suuntaa tänään muuten tuolla tuulella. Näin jo katsoinkin, että ei tuntunut sormeen, niin. Joo. Tuulen suunta on nyt väärä, mutta tuota ei tuule hirveästi. Rissalanpojat näköjään siellä taas on noussut taivaalle, niin kuuluu ääni, on tulossa kattoa, että miten tämä kylvöhomma lähtee etistyä. Äkää panneet tuota kumisappat jalakkaan. Niin semmonen piti sanoa, että kiitos, aivan mahdottoman hellyttävää ja hienoa, että se oli tuota isä käynyt kahden pojan kanssa, kun tuolta Salosuunnilta puutukkurin myymälässä ja nuoret miehet siellä ja ne oli ostanut puutukkuripaitoja. Kiitos paljon ja terveisiä täältä Pielaveltä, en ollut paikalla. Kannattaa laittaa vaikka viestiä vähän sähköpostia tai soittaakin, että onko paikalla, jos ei se mitään, se oli vaimo hoitanut kaupat siellä, mutta sytäntä lämmittää vanhalla setällä. Noni, nyt on jo päällä. Täällä näin. Täällä on puutukkuri. Joo, tulivat taas kahtomaan, että miten se homma sujuu. Noni. Nyt lähtee ja
nyt lähtee ja saa nähdä, tuleeko tästä hommasta yksi tähteä vai kaksi tähteä vai montako tähteä. Montako tähteä tulee? Se on kausipilalla heti Märtällä. Uutisissa oli justiinsa tuota, niin kahtoon tuosta aamu-uutiset, niin oli, että niin avattu joku kesäkausi, vestarikausi ja mitä näitä avattu. Niin nyt on myöskin puutukkurin kesäkausi jo avattu virallisesti. Toivottavasti kausi on pilalla heti lähtiessä, että muutenhan tästä ei tule yhtään mitään. Jos vaan yhtäkkiä rupeaa nämä hommat onnistuu, niin sitä ei kyllä meikäläisen pää ei kyllä kestä semmoista. Tehdäänpä testi, että miten sitä. Se on niinku semmonen suolasirooti. Joo, niin on. Niinku suolasirooti tämä homma. Tuo Martta tänne. Nyt on jo pelot paikat taas. Se on tuulen suunta kääntynyt nimittäin ja saattaa koko kausi on vaarassa siemen. Siemenet tentelee mihin sattuu ja... Ai, pyörän jarrut ei mennä pitää. Martta lähti taas kaveriksi. Se piti tuota... hakkeet tuota niin... vettä. Vesipullo hakkee ja tuota... loputtiin siemenet. Eihän minä ole päässyt mihinkään vielä. Piti vielä tuota pikkusen isontaa tuota ruikkareikkiä, että... Että ne tulee sieltä. Nyt lähdetään tynkyttää. Näitähän riittää. Nyt niitä tulee hyvin. No nyt tulee. Ei ole ihan niin paljon mättäitä, mitä siemeniä, mutta... Sillä lailla. Tämä seutu ei saa jäädä kylmään. Tietenkään tähän missä työskennellään, niin lähdetään. Me jatketaan hommia. Nyt on tämä Savo-Karjala Etelä-Pohjanmaan lääni. On niinku hiekotettu. Ja. Otetaan te. Jos niistä ainakin muutama käpy kasvas, niin sehän olisi jo jotain. Niistähän tulee uusia sitten siemeniä. Meneekö sitten sinne saa ruikkia, että tuo pullo saa edes menemään? Siinä on tosiaan arvion mukaan 130 000 siementä. Eikö se ole aika hyvin? Kyllä niistä varmaan se muutama tuhat itse. Näin on muuten asia. Tulee Suomen sankin mehtä siihen sitten loppujen lopuksi. Niinhän sinä käy, kun menee tuontikin. Jouni Keravalta ehdotti kosteikon rakentamista. Se olisi ollut ihan hyvä idea kanssa. Tää tehdään johonkin muuhun se. Tosiaan tässä on niin hirveästi itikoita ja ötököitä, paarmoja ja kaikki mahdolliset nyrkin kokoiset moukarojat, ne hakkaa hengiltä ihmisen täällä tuota, niin tyynellä kelillä. Niin on mahtavaa tämmönen, nytkin on koko ajan pieni tuulenvire, kun se on tämmönen niemi ja molemmilla puolin järvi sitten, niin jommalta kummalta puolen tai jostain suunnalta se aina vähän tuulee, niin ei pysy läheskään nuo itikat, niin sitten kun on tyyni ilma, niin se on henki pois. Martta on käynyt jo 10 kertaa ojassa uimassa raukka. Sillä se tajuaa mennä sitten tuonne mökille, sillä on vettä lisää. Ja nyt otti muhakylvyä, että se on kyllä todellinen puutyöntekijä. Minä en ole vielä ottanut muhakylpyä itse.
Sehän olisi oikeastaan on semmoinen niin mittari, että kuinka paljon sitä hommaa rakastaa, kun sukeltaisi tuohon muhakassa. Siinähän se mitattaa. Nyt jatketaan tien toiselle puolelle ja kausi on kuitenkin jo pilalla tässä vaiheessa. Kerkiä ennen saemyräkkää, kun se huomiseksi varmaan tekee hirmu tuota satteen tänne, niin oh jee! Ne syttyy liekkeihin nuo siemenet. Voisi vähän kuvata tuolla mennessä, että minkä verran siellä on sitä vanhaa taimistoa, rihmastoa. Onko siellä? Eihän se tosiaan Marko ole siihen saanut niitä mättäitä läheskään niin paljon mitä. Sille eikä niitä voi saada tällä, kun kylvettää, sitä ei käännetty koko mulikkaa. Mutta on tuolla sen verran aina jotain raktorin jälkiä ja muita, että se tarttuu aina johonkin. Johonkin tuota. Tälleen vaan. Sieltä aina joku ne. Tottapa montako sieltä tulee noin niinku kerralla. Tälleen te. Aina nui. 4-7 siementä. 2 siementä. Toista 10 siementä. Kyllä sieltä aina joka supasulla tuota. Joka supaa sulla jotakin tulee. Täällä on niitä, kumminkin kun kaivurilla ajellut täällä, niin monessa kohti on kynsässy sopivasti. Siinä on sitä eilistä naverua. Sieltä on vesi lähtenyt. Se on niinku... Kohta on kolmannes tehty. Ei nyt vielä suinkka. Ehkä ne helikopterit jo otin minua sitten seuraavana. Rissalan porukka ei löytänyt, kun oli niin hyvin maastoutunut tällä keltaisella paikalla. Huhhuh, tauko. Tauko. Voi pojat, että otti koville. Kello on 1:30. Menihän siinä monta tuntia. Onko mä tarponut 3,5 tuntia? Tarponut. Joo. Huomiseksi tilaan vesisatteen ja ukkosmyrskyä tilaa samalla siinä vahingossa. Niin. Ja tuuli vähän siirtelee tänään niitä siinä, kun hyvästi tuulee. Eikä sinne pitää lähteä laskemaan venettä vesille poikaan kanssa ja lähteä käymään venneellä pielaveen. 30 kilsaa. Nopiaa menee, se menee 30 solomua. Ja sitten paljon, kun sillä saa ajaa, niin sitten se pois siitä. Joka tapauksessa. Joo. Kyllä. Sillä pojat on tyyttäille. Ne laitteli tuossa tuo venneen tuota valmiiksi. Nyt ei vissiin tykkää, kun minä täältä tulla hipsuttelemaan. Itse vähän niinku myöhässä työmaalle. Mutta piti tämän kortti tyhjentää, kun tuli täältä. Joo, tänne me lapattaan käsiin näitä sen, mitä mahtuu. Ja sillä muodon. Siellä on vielä on jonkun verran. Ja sitten tuolla on vielä lisää. Sitten pannaan noita säkkejä lisäksi tähän. Lähtee. Ja niin oli mulla asiaakin semmoista tosiaan juttua, että ilmalämpöpumppu, jos löytyy joku kuva tästä lähimaastosta ja toimii nytten pojalle nyökkiä, kamera ei äsken nimittäin toiminut, joku ohjelmistopäivityssä kyseli sitä, niin tuota mökki ilmalämpöpumppu, että ollaan kyselty sitä, niin tuommoinen 450 neliö se ala siinä, kuutiotahan paljon kun se on korkea, niin
Niin, uusi ilmalämpöpumppu, että kuka haluaa myyä meille ja asentaa. Tai jos voi suositella jollekin täällä päin niin kaukkaa, kun haluaa tulla vaan Puutukkurille tekemään ilmalämpöpumppu maksua vastaan. Ja on vähän kysellytkin tuossa tietysti, että missä hinnoissa on, mutta ei ole vielä semmoista järkevää. Sillä lailla niin kuin järkevää ehkä mikälainen haluttaisiin sitten löytynyt ja mikä systeemit siinä pitäisi olla, että se nyt ei. Siinä on jotain tiettyjä juttuja vähän semmoinen pienessä, kun samassa tilassa on keittiöt ja nukkumatilatkin, ettei sitten vallan paleudu. Onhan niissä sääjöt ja muut tietenkin. Mutta semmoinen, jos löytyy tosiaan joku, joka oikea asennusliike, joka laittaa ilmalämpöpumppuja. Team Ponsse on siellä, meni jo tuonne, niin tehdään tämä homma ja kello vai etenee, se on 16.16, se mittaa, jatketaan. Sen verran oli nuilta ja sitten otetaan pari säkkiä sieltä vielä tuonne päin. Tää katsoo tuota ylälippaa. Tää ottaa tuo lavaa ja panna siihen alle se ja silleen se pitää tehdä. Tämä meni erittäin hienosti. No niin, se on kello 5:30 perjantaina. Nyt saatiin tuolta nuo puut ja suojasi hyvin lisää, että siellä ei mene ehyet puut huonoksi. Nyt niin tulkkoon sade, mutta ennen sitä me lähdetään tosiaan venneilleen Pielaveelle. Mutta joo, vielä se loppumuistutus, että etittään tosiaan ilmalämpöpumppua, viilennyslämmitys, niin jos on joku uuden kauppias tässä seutuvilla ja haluaa tehdä tarjouksen, niin voi tehdä. On se vielä vähän märkänä. Se on muuten semmonen homma, että niin viisi pulloa ainakin on juonut tämmöstä tänne, 0,5 litran pullo. Pissiä ei vaan tuu. Silti näköjään liian vähän, 2,5 litraa. Helipati heijaa, emme saatu kuin yksi äkki menemään tuohon mersuun, kun laskettiin kantavuus, niin se oli sitten siinä. Se oli sitten siinä yksi niin kuin 1,5 mutin irtotavarasäkki lisäksi. Enempää ei mene. Tää ottaa nuo oranssit kilvet tuosta ympäriltä pois tästä autosta, niin se ei kun se ei ole semmosessa ajossa. Täytyy ruualainen vielä tuossa ennen kuin lähettää mihinkään. Hei hei.